kaksi juoksijat matkassa. Siellä radan 5 esimiskä on ollut pyrinnöstä aloittaa hyvin vahvasti. Ollaan juostu puolematkaan ja näin mennään Essi Niskalan johdolla rata 5, sitten rata 6 Martta Koskela ja kolmantena tässä vaiheessa olisi niin hyvin seuraamme yhteyttiin. Siitä on ollut sinne, että kannattaa tytöt nousuodalla. Ovan kautta sieltä nousee hyvin radan 7 alussa pieni. Mutta voitto tässä toisessa erässä on yksi, mennään rata 7 Alisa Niemi ja sitten